Eli nappikoru Basics. Aloitetaan toimintaperiaatteesta. Eli tämähän on rakennettu niin, että tässä on ura. Tällä sisäpuolella on pieni semmonen kynnys ja sitten täällä on tämmönen syvennys. Kun sä laitat tän nappiin, nappi menee siitä uraa läpi. Sitten tää nappi menee niinku sen kynnyksen yli, joka pitää sen naftisti paikalla. Ja sitten kun siellä on se pieni syvennys, niin se pitää huolen siitä, että nuo napin langat ei vahingoitu. Tää on suunniteltu käytettäväksi siis tässä ylimmässä napissa erityisesti, koska siinä yleensä on, niin se pysyy nafteiden kiinni, koska se on niin jämpti paikka. Että tässä tää on vähän hulluvampi tää kangas, mutta tässä on niin hyvä paine. Miten sitten kantsii pukettaa? Mä yleensä teen niin, että mä käännän tän tälleen ylösalaisin ja pujotan sen näin päin tänne, koska tältä puolelta on enemmän tilaa operoida kuin täältä ylhäältä päin. Sitten mä pujotan sen sinne, näin. Nyt se klikkasi sinne kiinni ja sitten mä käännän sen toisinpäin. Ja nyt se on siinä siis todella kiinni, että tästä se ei niinku putoo. Miten se otetaan sitten irti? Niin yleensä mä teen, sen voi siis ottaa myös näin päin, mutta mä yleensä teen samalla lailla kuin mä puhenkin se, eli käännän sen toisinpäin ja sitten sitä vähän niinku kallistetaan näin, että se nappi pääsisi tulemaan sieltä ura yli. Mutta tää nyt ainakin on sen verran jämäkkä, että se ei lähde ihan noin vaan, niin sit mä usein niinku vaikka kynnellä tai jollain muulla nostan vähän sitä nappia. Ja sit se tulee sieltä kyllä oikein mallikkaasti. Kun tämmöisen nappikoru ottaa käyttöön, niin mä suosittelen, että harjoittelee ensin vähän käyttää sitä näissä helpommissa napeissa, koska näissä tosiaan se irtoo kätsysti, niin sit saa vähän tatsia siihen, että miten se sinne paitaan niin kuuluu laittaa. Ja tämähän on tosiaan suunniteltu nyt koon puolesta tämmöisiin standardikokoisiin nappeihin. Voi olla vähän pienempiä, vähän isompia, mutta aika tämmöisiä niin perusnappeja. Ja olisi tarkoitus suunnitella myös eri kokoja, mutta näillä lähdetään liikkeelle. Näin se kaikessa yksinkertaisuudessaan toimii.